Moi! Mä tein tänään Maijan kotiin, niin mä voin näyttää sen mun Maijan nyt. Se on tämmönen. Da-da-da-da-da. Näytän teille sisällä. Mutta kyllä tää on aika iso. Noin. Nyt mä oon täällä sisällä. Ai kiva. Oota. Jalka. Eli täällä on kaikki ja mulla on mukaisa. Mun. Jeeu. Okei. Oota. Mä kysyn iskältä. Oottakaa. Mä laitan tän pauselle. Mä kysyn iskältä, voidaanko me tehdä täällä 24-hour challenge. Moikka. Joo, me voidaan tehdä täällä 24-hour challenge. Eli 24-tunnin haaste. Okei. Oota. A few inches later. No nyt mä aloitin sen alla. Sen timerin. Niin mulle ehkä tuodaan sen ruoka tänne sitten, koska mä en pääse täältä minnekään. Mun ovi on sateenvarjolla lokattu, niin mä en pääse minnekään. Mut mulla on exit ovi. Mä taidan ehkä nukkua täällä yön. Mutta ainoa juttu mitä mä saan tehdä, niin mä saan käydä vessassa. Se on ainoa juttu, mitä mä saan tehdä. Niin, aloitetaan sitä. Nytte. Tiedelee. Mä vähän leikin. Tää on aika pieni tila kyllä. Että ei tää niin hyvä paikka. Kommentatkaa, jos tykkäsitte tästä videosta ja tykätkää ja tilatkaa. Jo, mennään. Aloitetaan sitä kettä tehdä. Eli nyt on vasta mennyt minuutti. Kiva. No mä leikin täällä vähän aikaa. Mä teen seuraavan videon, kun mä seuraavaa videota, kun mä oon. Mä teen jotain muuta. Moikka. Jaa, bla bla bla. A few inches later. Ai, nyt mä sain vähän jotain muuta mukaan tänne. Niin, mä sain yhden papin. Tai siis, mulla on kolme papit ja yksi tämmönen. Ja yksi tämmönen. Ja sitten mä voin näyttää teille muutamalla. Niin mä näytän nyt teille. Da-da-da-da-da. Ootakaas pikku hetki. No, joo, nyt mä oon taas tässä. Laitetaan sitä tähän ja... Vähän tätä. Aika hyvä ääni tulee tästä. Sitten on vielä sateenkaari. Eli tämä. Thank you.
Mä kysyn mun iskältä, on jotain välipalaa. Mä oon syödä kaikkia, niin mä kysyn välipalaa. No, moikka! Mä sain katkenneen välipalaseksi. Koska tää on 24 tunnin haaste. Mä saan käydä vaan vessassa ja teidän pitää tuoda ruoka tänne. No ei enää mitään. Mä käyn nopea vessassa. Mä pauhaan hän. A few inches later. Täällä. Täällä on kyllä aina kuulla. Mä pauhaan tän nopein. Noin. Oot mä kysyn yhtä juttu. Äiti! Äiti, voitko tuoda tuulettimen tuohon exit-paikalle? Tuohon... Mut se on niin pieni! Popit. Popit super puoli. Trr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 r
Ba ba bam ba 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 bam ba bam ba ba bam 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 ba. Nadie me se me acabó.
Mä voin lakata tätä. Two thousand years later. No. God. No kohta ei ole läheskään 24 tuntia. Mä alan tekee täällä jotain. Juu. A few inches later. Moi, nyt mä teen sitä. Mä teen omaa ruokaa itselleni. Mä tulin vaan sanomaan. Laitan nyt nopea netin. Joo, mun iskä tarvii nettiä, se sano. Joo. A few minutes later. Moi, nyt pitäis kohta tulla ruoka. Papa, onks ruoka valmis? Okei, tuot sä tänne ruoan. Tuot tästä. Tästä. Kiitos. Mä sain nuudelia. Katsokas. Nuudelia. No. Onpa hyvä. Tää on kyllä tosi hyvä, tää on mama nuudeli. Noin mä saan syötyä sen. Jeet, fix. Joo, aika pitkään mennä. Noin, nyt mä sain sen. Ei jaksaa tätä. Thank you.
Moka. Mä tulin hakemaan mun puhelimen. Tai sit mä oon koko aika ollut täällä. Mä oon koko aika ollut täällä. Noin, nyt mä oon taas sitä video tekemässä. Ja en mä tiedä mitä tehdä. Jos mä lähden täältä, niin sitten se on ohi se mun 24-hour challenge. Mut mä en halua, että mä vaan lähden täältä heti. Koska mä haluan jäädä tänne sen ajaksi, että se on ohi. Niin sit mä voitan jotain siitä. Yeah! Papa! Eiks näet, että mä voitan siitä jotain, että mä jään tänne for 24 hours? Niin? Mut voitaks mä siitä jotain? Voitanko? Haluatko nukkua siellä oikeesti? Haluun. Ei. En mä tiedä. No mä ehkä lopetan tän challenge. En mä jaksa ottaa. Voit mikään nopeikasta, mitä pitkään vasta mennä.